kisaa. Morokkon oilia, pintaa. Vähän öljyä, niin aina lähtee pari kiloa. Näin se menee. Paljon meillä penkkaa? En paljon. Mä oon oikeesti tosi heikko. Mä reenannut vähän eri tyylillä. Niin mä en oo reenannut tätä penkkikisää oikeastaan varten. Nyt vaan katsotaan, mitä tulee. Mutta ensi kerralla sitten enemmän. Okei. Hyvä. Hyvä. Se on neljänsiin katualla memorial penkki ja vetokisaan. Aloitellaan tuossa raakapenkeillä, sitten varusta penkki ja sitten raaka veto ja sitten olisi varusta vetoa viimeisenä. Ihan ensimmäisenä niin pidetään perinteisesti tämä minuutin hyvin hetki, tatumuistus. Yeah.
Tulee. Kaikki me